olin 10-vuotias iskeettiäidin. Se sanoi, että mustakin tulisi yhtä kaksinaamainen, köyhä ja yksinäinen huora kuin äidistäkin. Onks niin vielä tapahtunut? Toivottavasti ei. Haloo, Niko. 180. Hyvä, tosi hyvä. Pystytkö sulla auttaa niitäkaan? En mä oikein tiiä, ei oikein huomenna jaksais. Ei siinä menis kauaa. Hei, Niko! Hei, Niko. Haloo, Niko!
suoritus. Hei. Mitäks te jahtaatte? Mitähän täällä on? Varmaan jotain aika arvokasta. Älä avaa sitä. Eikä. Täällä on jotain... Paljos tässä on? 180 grammaa. 20 grammaa. Se tekis jotain... 4 tonnia. Hei! Poista se! Sori. Meni jo pilvää. Mitä sä haluat? Myydä. Meidän kans. Sun kans. Lupat poistaa tuo. Sä haluut siis myydä? Niin. Mistä mä tiedän, että mä voin luottaa suhun? Et mistään. Mut mä lupaan, että sä voit. Tää oli lapsena mun unelma-ammatti. Mun oli poliisi. Miten muuten tajustutta just meidän paketin? Tunnistin sen sun kaveris. Aha. Selvästi hoiti nää sun toimitukset. Olki tavaran maahantuojalta ja vei tavaraa asiakkaille. Ja sä hoidit bisneksen. Sä käyt yleensä meen ulos. Jos meen, niin en kauas. Nykyään liian vaarallista. Velkoja. Eli kuten tuo jako tulikin jo selväksi, niin sä hoidat kuljetukset ja mä hoidan bisnekset. Saat myös auttaa tuotteen punnitsemisessä ja pakkaamisessa. Seuraava erä tulee viikon päästä, eli nämä pitää saada myytyä ennen sitä. Mun toimitusajat on tosi kehuttuja, eli kun tilaus tulee sisään, sä veet sen heti. Kuljetukset tehdään aina metron lähelle. Sillä tavalla ehditään myydä mahdollisimman paljon. Ja muista. Jos me halutaan päästä tän alan huipulle, palvelussa ei saa olla mitään vikaa. Hoida homma siis vakuuttavasti. Tässä kaikki tältä päivältä. Joo, jätä vaan siihen. Varmaan ei kallista sut tällaisessa. No ei se vuokranut niin paljon. Tai no, varmaan kallista sun tottunut elää valtion rahoilla. Miten me jäätään voitot? Sulle 10%. Niin vähän. Just tuli uusi tilaus. Eiks vaik 30% olis vähän reilumpi? Pidetään.
Hei. Hei. Nyt mä muistan, minkä takia sä näytit niin tutulta. Sä oot se Felix ja mun vanha maahantuoja. Mä aina hain sulta se uuden lastin. Joo, hei. Felix on sulle velkaa yli 20 tonnia. Kai se tietää, kuka sä oot. Mä muuten kerron sille, kuka sä oot. Mä kerron Felixille, kuka sä oot. Et kerro. Kyllä varmana kuuntele, kerron. Mä tarvin ne rahat. Niinhän me kaikki tarvitaan. Siitä äskeisestä. Kohtahan ollaan myyty koko erä. Niin. Toi asiakas oli muuten se sun kaveri. Niko, kiva. Sillä oli tilaus myös huomiseksi kello 5. Aha. Onko sä siis jo päättänyt mun osuuden? Eiks meillä jostain 10% puhuttu? Joo, mut ei se riitä mihinkään. Mihin sä mukaan sä tarvit niin paljon rahaa? Samaa vois kysyä sulta. Taina. Ehkä. Mä vaan pidän kaiken itselläni. Aha. Onks tää sun muija? Sitäks sä elätät? Olli. Nykyään sitä elättää varmaan vähän joku rikkaampi jätkä. Ai jaa. Mut niinhän se välillä vaan menee. Toiset saa ja toiset jää ilman. Teinkö sä muuten tätä jo silloin, kun te olitte vielä yhdessä? En. Aivan. Että mun osuus olisikin sit 0%. Niin. Niin. Eikä siin sit mikään auta. Kahden päivän peräkkäin. Mä muuten kerroin Felixille. Etkö kertonut? Tänä aamuna. Sä valehtelet. Mä kerroin kaiken.
Ootsä muuten lainannut mun puukkoa? En. Kui? Ei mitään. Sanoit sä muuten, että sulla oli jotain velkoja? Joo. Kelle? Arvaa. Meidän entinen maahantuoja. Aha. Kuin paljon? Aika vähän. No, pitäisikö sun nyt sit maksaa ne velat? No pitäis. Mut miksi et sit maksa? Ei vaan jaksa. Mut velat ain velkoi. Ei mua kiinnosta. Ei kiinnosta. Miks kiinnostais? Jos mä ajattelisin koko ajan muiden parasta, en mä ois näin pitkällä. Jos kukaan ei välitä, miksi muakaan pitäis kiinnostaa? Huipulla on yksinäistä. Haetaanko me muuten huomenna se uusi lasti? Pitää kattoo. Okei. No, moikka sit. Thank you.
Hei, anteeksi! Uskoa, kun Niko kertoi mulle susta, mutta olisi sen pitänyt arvata. Kuuntele. Mä yritin hoitaa tän aluksi reilusti. Mulle vaan osa voitoista. Mut sit kun se ei toiminut, niin tää oli vika vaihtoehto. Anna tänne ne rahat. Nää on kyllä mun. Sä olit nää velkaa mulle. Sä oot valehtelija. Ja sä oot itsekäs paska. On kaksi marjaa. Kuule, me ollaan molemmat ihan pohjalla. Mut ei se haittaa. Kun vaihtoehdot käy vähiin, tää on lopputulos. Ei oo meidän vika. Mut sä olit kuitenkin velkaa nää mulle. Voi olla, mut rehellisesti mua ei kiinnosta. Anna tänne se laukku. Niin. Ehkä sä oot oikees. Ehkä mun pitäis vaan antaa tää sulle. Koita pärjäillä.
kaksinaamainen, köyhä ja yksinäinen. Oliko iskä oikeassa? Varmasti osittain. Mut vaikka olisinkin kuinka rikas ja sosiaalinen, niin olisinko tyytyväinen? Epäilen.